sukupolven edustajia, tietenkin Jimi ja Kemmo. Niitä kasvaa tuolla jossain kellareissa ja ties missä. Jaha. Ja ohjelma jatkuu. Onko orkesteri valmis? Riippuu biisistä. Toivotamme lavalle tervetulleeksi Punk Lurex OK -yhtyeen Tiina Westlin! Sieltä päin. Kiitos paljon. Mä olin niin tohkeissani lähtiessäni tänään, että kaadoin kyysilakkapullon päälleni ja meidän juuri uusituille harmaille lattialaatoille. Mutta hei, Manserok soi ja kynnet on timmissä, eli sehän on kaikkein tärkeintä. Okei, mennään. Mitä